yhteistyöksenä nähdään. Eli tämä on selkeästi heittopeliä, siinä Jaguarit lähtee pelaamaan, mutta Suppi huomaa, ei ole tilaa heittää, mutta sen sijaan tilaa on juosta. Ja Pekka Piminen ehkä hivenen ahnehti vielä sisäpuolelle ja Forssi blokkaa sitten Timi. Hän hienosti tästä sivukamerasta. Matka oli lyhyt, Gavin Williamsille pelataan pallo. Keskeltä siihen tuli hyvä aukko Williamsille, siinä sentteri Timo Rahkola jyräsi. Peräkkäinen siellä nyt tämä Jim Nedelin mainitsema kolmipäinen hirviö on peräkkysten tuolla kentällä. Ja sieltä löytyy Joseph Dossille tilaa. Ja Joseph Doss, joka on päävastuun tuosta Wolverinesin juoksupelistä kaudella kantanut, eli runkosarjassa 115 yrityksellä lähestulkoon 1000 hyökkäjän paikalla. Tämä sinne Timelle muuttaa vielä muotoaan, mutta... Kattokaa nyt tässä Tatu Tarkiaisen mahtava blokki tuohon Rahkosen Timo. Jeffrey Johnson pelirakentajana pitchaa pallon sinne stop tulee vahvasti linjalle. Kaikki tietävät sen, mutta miten se pysäytetään? Se on hyvä kysymysmerkki nyt, että se pitäisi saada pysähtymään, että Dossilla kiilaa. Edelleen tämä peliä laittamatta käyntiä sukeltaa sen jälkeen itse pallon kanssa tuo keskelle. Mitä näyttää ottelun tuolla? Vihreän painoista ja Stokesilla siinä helpohko työ painaa tuo Jaari eteenpäin, kun oma sininen seinämä vaan liikkuu eteenpäin siinä. Kyllä vain sen seinämän takana sitten Stephen Stokes sylissään. Se kaikista tärkein eli. Ota Utsersin normaalia heittopeliä kiinni ottamaan ja McGrady on ehdottomasti tuo tärkein meistä tuossa tilanteessa. Ja tuommoista juoksevaa pelaajaa, eli siellä tulee kaksikin blokia pimeistä kulmista. Pystyy laittamaan luukut kiinni ja Hardski joutuu lähtemään sieltä. Nyt kas näin, siinä lähtee lapikkaat kohti sinistä taivasta ja siellä se tilanteessa luonnollisesti halutaan tukimiehen myöskin tuoda ja siellä sivurajalla kyllä osoitellaan sitten Fordin toimesta melkoisesti ohjataan pelaaja oikealle paikoilleen, eli sama tyyppistä siinä hämää vielä tuota juoksua ja sen jälkeen Steven Stokes ottaa tuossa tilanteessa pallo, lähtee poikittain juoksemaan. Janne Rantanen laittaa melkoisen blokin Robert Bishopin tuossa tilanteessa. Taklauksilla tai pikkasen huonolla kulmilla, että päästään Stokes tuossa alussa ulkopuolella, mutta komea blokki kyllä Rantaselta Bishopin. Pääsee vähän sokeasti tulemaan ja ihan sääntöjen mukaisesti Bishop ehtii siinä sen verran kääntyy ympäri, että edestäpäin blokkaa. Ja tämmöiset totta kai nostaa.